Terve vaan teille kaikille, tällä on Lakukärki Vakrisus, me pelataan komppia, otamme tämmösen hyöty NYtä nyt. Ja make on back. Joku saa tämän miki oikein. Nyt on ehkä hyvä. En mä tiedä. Joten mä yritän puhua tarpeeksi lujaa, niin mä houkutan. Okei, kun oli niin hyvä. Toi kyllä on niin vammaisen. Ja hirveä nauruperä. Eli me pelataan Competitive, eli kilpailusta Mirage Mapissa. Jos ette tiedä mikä on CSGO, tai miten CSGO-peli, tai mikä se on, niin se on peli ja no, ei itse olisi pitää ottaa selvää siitä, koska no, tää on vähän semmonen peli, että tätä ei niinku voi oikein selittää kunnolla, kun tässä on niin paljon sitä niinku asiaa, niin mitä kaikki ei ymmärrä heti. Esim. Niinku tää ränkkisysteemi ja kaikkea tämmöstä muuta. Osuuskin päähän. Nice shooting. Ai, enpä nähnytkö, että oli siinä. Elikkä tää lämmittely on tämmöstä alkulämpää itseasiassa, sä voit. No, nyt tuli heitto, piikki heitto. Mä käyn korjaamassa. Noniin.